Jaha, sehän on pakkaset saapunut keskiseen Suomeen. Sehän on silloin sen merkki, että lähdetään koeponnistamaan peltolaania. Oho, kärrykin pomppii mistä sattuu. Muutama aste pakkasta, niin käyn vähän ponnistelemassa vähän tuolta pellolta. Ei oo onneksi kun kääntyminen vaan pellolla, että puut on tässä sitten peltotien varressa. Ei sinänsäkään, mutta lyöhän tuolta manuu päälle ja mennään silleen niinku tosissaan tänne. Vähän on semmonen pehmosen oloinen. Tuntuu jo heti kun ajaa. Tää peltotiekin. Pistäpäs pienempää pykälää ja... Mennään niinku viimeistä päivää. Ei tuo kovin kestävää oo tuo pelto. Jonkunlainen jälki näkyy jäävä. Joo. Ja siinä olisi lyhyttä tukkia ilmeisesti tuossa. Eikö se ollut? On se. Otetaan siitä nuppia. Peruutellaanpas vähän suoraan näitä romuja. Pehmonen on. Ei tommonen pikkupakkanen vielä ihan hirveesti auta tätä, jos on oikeinkin pehmosta. No joo, eturengas näkyy menevä jo tuolta nurkalta läpi, niin se on varmaan tämä pinonpuoleinen reuna, niin aika pehmonen, niin mennään tuohon lähemmäksi risukasaan. Eipähän upota tuohon sitten. Mennäänpäs pikkusen tänne reunaan. Otetaan siitä nuppia ensin. Vois noita koivutukkia samalla kyllä hyppyyttää tuota. Mennäänpäs taaksepäin. Koivutukit hyppyytellään tuosta tullessa ja... Tai itse asiassa otetaan ne kyytinkin varmaan. Joo, lähdetäänpäs lastaamaan. Voi, pitäis päästä pesuulle pikkuhiljaa. Alkaa olla niin ryönnässä jo kamppeet. Siitäpä. Saadaan komiasti nuppi tehtyä näistä. Jää vielä ensi kertaankin
vähässä. Nokin on vähän vanhempia puita. Ilmeisesti tässä syksyn aikaa tehty, mutta kun se on tuo kääntyminen ollut tuossa pellolla, niin eihän näitä oo saanut täältä pois. Viiään nyt, kun vähän on pakaasti. Ei tunti hirveä pakkanen vieläkään ole. En tiedä. Vähän meinas jälkeen tulla tuohon kääntöpaikalle. Wow. Oliko se huomisille, kun se näytti jo 7 astetta päivälle lämmintä. Sitten se taitaa taas kylmätäkin, joo. Tämä viikko on mennyt pelkästään tukiajossa. Ei oo kyllä mitään muuta tullut tehty. Eilen kävin koivutukkia lastaamassa junnaan. Eipä oo tullut sitä ennen tehtyä, mutta olihan tuo melkoista värkkäämistä, kun siinä on se pitkä koivutukki. Mikähän se on se mitta? Onko se 6,9 tai joku 6,7? Mikä perkale se on? Niin, kylläpä oli melkoinen valkkaaminen, että ne sopii tuonne vaunuun. Melkeinpä oikeastaan sitä pitkää oli koko läjää täynnä. Niin aikaa meinas mennä pinolla ja vaunulla sitten, kun niitä värkkäili kyytiin. Ja vielä muutama kuorma varmaan pitää siihen vaunuun ehkä viiä minunkin, niin katsotaan, otanko siitä jonkunlaisen pätkän sitten, minkälaista värkkäämistä se on. Vois kyllä viedä mennessään nuo koivutukit ihan perille asti. Näkyykin olevan onko sitten niinku erikoiskoivutukki, kun se on tommonen lyhyt versio. Niin se taitaa olla sitä. Enkä oo kyllä kahtonut, että mikä on toimituspiste noilla kyllä. Viimeinen toimituspiste. Missä tarvii erikoiskoivutukkia. No nyt ei olla niin sanotusti omissa hommissa. Nyt ei olla Mehteliiton puilla. Niin vähän uusia juttuja nämä. Niin.
ilma jää. Mitenkäs menemään laitetaan? Tehdään etupainoinen vähän. Ei kun laitetaanpas vielä tuohon niin saadaan nuo koivutukit tuohon keskelle. Sille me tehdään. Nuovilla kyyti. Tänne tuohon. Joo. Käännetään näin päin, niin ei näy laput. Kenenkä puilla ollaan? Ne siitä vielä saa sijoittua. Kylläpä ne saa. Joo. Siirretäänpäs sitten tuohon Rankalajäälle. Nuppiin nyt tuli vähän reilusti, mutta ei kai tuo haittaa. Tää laittaa melkein lätkä vielä sitten tuossa toisella pinolla. Tuntui niin pehmoselle tämä reuna. Ruppee keikistelemään. Rommu. Bim bim. Jospa se siitä vielä nousuu. Jaa, otetaanpas täältä päästä. Otetaan tästä. Tuossakin on nuo pölköt, mitkä on tuossa eessä, niin mennään semmoselle laitokselle, missä en oo kyllä ikinä käynyt. Ei ikäpäivänä. Hetkonen. Menikö ne nyt tonne? Hetkonen. Onko nyt mitä pelloksen puita vaan anaika? Mikään saatana. Johonkin sinne päin mennä. Ettei ne ollut mitä pelloksen puita. Saattopi olla. Eihän mä laittanut sitä lätkää.
oo vielä jäätynyt pinot. Ei oo. Perjantai. Näin siinä käy kun ahneet. Joo, kohtasi alkaa taas se aika vuodesta, kun näitä syksyisiä pinoja ajeloo, niin vaan lastu lentää, kun yrittää saada puita pinosta. Tulloo haketta yleensä. Melko nellää jää, kun nyhtää näitä puita pinosta. Iisveille menee nämä puut. Iisveden sahalle. Nykyään se on Koskisen. Koskisen ei oo enää Iisveden metsää olemassa. Pikkusen jäässä on jo pino. Ei pahasti. Puttuuttamaan. Tuolla kun se ruppee rettuuttamaan, niin silloin kannattaa nostaa kädet heti suoraan pystyyn vaan. Siinä kun jotain yrittää mukavasti korjailla sitä puttuuttamista, niin se moninkertaistuu melkein se ravistelu aina sitten. Ei muuta kuin kädet irti kepakoista suosiolla. Joskus jostakin syystä ottaa tämmösen ravistelukohtaaksi. Mä en tiedä, ottaako se niinku taitolta. Tämä nosturi ainakin. Taitolta vissiin ottaa. Pimmeitä, niin ei tarvitse tehdä niin siistiä kuormaa. Eivät hirvaskankaan sellille nää, kun ajaa ohi. Voi vähän roiskasta.
muutama pienempi tohon kaveriksi, jos takanippu valaa. Pitää tuohon keskelle vielä yksi laittaa. Jäi muuten monttu. No nyt. Ja katsotaanpas tuolla. Ei kopsauteta hytiin kulumaan. Vielä tähän asti säilynyt tuo hytti rutuuttomana, niin yritetään loppuun asti. Portaatkin on suorat, se on harvinaista. Perkaleen risuukasa. Saakas mä nyt tällä tyylillä tuota koukkua sitten? Kokeillaan. Nyt on vähän liian pitkällä tuosta kun sais. Katoppa. Sehän oli syönnillä. Tulloo lunssa kun ikkuna auki. Oho. Ohoja. Joo, vois kyllä kokeilla tehdä sitä koivutukkijunan lastusta jonkunlaisen pätkän, jos nyt vielä sinne tulloo lähettyä. Ei tullut eilen kuvailtua. Niin vähän siinä harjoitteli. Ei oo tullut ennen niitä lastaitun koivutukkijunia. Junia on kyllä joskus tullut paljonkin lastattua. Nekin on kyllä vähentynyt. Ei tarvi enää lastella semmosia. Mennään tehtaaseen suoraan. Kaikki kuidu. Joskus tullut niitä Rauman junia Suolahteen, mutta nekin on kerran 2 vuoteen saanut maksimissaan. Rauman tukkia lähti. Mä katanpas lappupuu tuonne mäjeille. Hyvän mittaista tukkia. Melkein tuommoista tasamittaista. Katoppa, taas se otti tuon ravistelukohtaus. Jäikö tänne joku ihme kolo? Eipäs ruveta hiplailemaan nyt. Vasta kehuu, että ei tarvi hiplata. Nyt sitä jo hiplaillaan sitten.
Niillä olisi mukavan näköinen reunapuu tuolla, kun käännetään nää. Katohan vaan. Mitäs peliä se tämmönen? Saisiko tuon maapuun jo tuosta pois? Saahan sen kun ottaa. Saahan sen vyöryttää koko pinoon samalla. Mistäs me otetaan se vyöryt tota? Jos tuosta hyvällä mallilla, niin otetaan tuosta. Millä muutama tukkiloinen. Joo, eiköhän nämä riitä. Näin testikuormaksi. Ei oo niin paljon purkamista, jos nyt upotaan tähän. Yrittäkähän nyt hakkea paikkaa. Tuohon melkein vielä olisi laitettava jotakin. Jotakin vyllinkiä vähän tuohon väliin. Joo. Meillä olisi kuorma valmis. Aika rapsakan näköinen risukasa tossa. Lieköhän tuosta vielä lämpöenergiata tullut. Rähmää silmässä kun ei. No jumaat suikka, tipahtiko se koukku? Varmaan tippu. Tippuhan se. Ei sitä näy. Niin. Joo, lähdetäänpäs ponnistamaan tielle.
sieltähän selvitti. Eihän tuo paljonkaan upotellut. Hyvä niin, hyvä niin. Joo, lähdetäänhän tästä sahalle purkuhommiin. Purkautumaan ja sitten katsotaan tuonko tänne vielä uudestaan. Voi olla.